Siellä voi toistaa saatta ero näiden kanssa. Näiden välillä 13,8 sekuntia. Näkö on Ynärjärvi. Tää on niin syvä, että sitä ei ole. Sinnen osaltaan aika iso. Se on 49,2 sekuntia. Ransumaher viidentenä ero 53,1 sekuntia Coulthardiin. Ja Damon Hill kuudentena ja hänen eronsa juuri jo lähes minuutti 58,8 sekuntia tarkalleen Coulthardiin. Joten varsin valtavilla eroilla mennään. Mika Salo seitsemäntenä, hänen eronsa on sitten, kun Mika Salo ajoi Eddie Irvinen ohitse, mutta päästi sitten seuraavassa mutkassa takaisin Irvinen tuolle tallin ykköspaikalle. Irvine siinä vaiheessa oli tulossa varikolta ja siitä johtui tuo ohitus, kun Salo kovempaa takaa tuli, mutta samalla. Auttakaa siihen toiseen yhteen. No saaks kaikki. Pitäis mennä reiluun 5 viikon päästä. Viiden kivellä kävellään ylös. Mä en kyllä nähnyt yhtään mitä vielä. Toivon mukaan se oli niin. Nyt se nauhoittaa muuta. Ai nyt! Mulla ei ole silmälaisia, niin mä näen. Se on... ei. Eiköhän se ole tarpeeksi kuvaa. Kyllä käy. Olisiko ollut? Mitä? 91. Kyllä sitä ylöspäin menee, mutta auta armeista pitää tulla alas. No, kuka huustuttaa? Näillähän menee ylös tos. Hyvä. No nyt saa. No nyt saa minä. Joo. Siellä on toi Ulla. No. En mä tullut. Okei. Se on. No. Okei. No niin. Menkääs tuohon nyt, niin mä otan teistä kuva. Niin, että olette siellä kaikki. Sitten, että jokainen meistä. Koska sinä tuota. Jos te olette käynyt siellä. Joo. Minä ja Ulla on käynyt. Niska, hei. Ai. Se on kato, joo, se on kyllä, se on ihan hyvä juu. Anja saa näin, ja Ulla loukki. No joo. Miten mä alaspäin sun? Joo. Tarvitsi. Käynyt jossakin paikassa, joku ulkoma. Niin. Kuinka tää ladataan uuden? Ei. Kuva ja sitten. Tässä on tätä ohjelmaa. 24. Mä kuulin tuonne puolivilsa. Niin mä kuulin, kun joku tulee mun perässäni aika reippaasti. Ja... joo, että... joo, kyllä mä saatan. Näin minua tuodaan. Täytyy jossain kohdassa olla. Juu, kyllä tässä, siis tää suunta on kyllä aika ratkaiseva, niin kuin sanotaan. No, mä oon ennen ollut. Siinä on kans sitä turistien puistutusta. Niin, että niitä kasvotetaan täällä. Eikö se just tää variksenmalli, tää vuorennusvarja? Niin. Anna tuimu. Ja täällä on hapipannu ja siinä. Mulla on astia melkein täällä. Mä kyllä. Siinä on ja ainakin viimeksi oli vielä vähän kivan näköinen paikka ja se jää siihen. Tämmöiset pienet lammet tää koi ja... joo. Mut se oli joskus 70-luvun ihan alkuvuodet. Täytyy tulla eteen kysymään, kun ei viitin perältä huutaa.
missä se haapas on? Haapas on. Vetevellomia puun kaiken näköisiä karahkoja, niitä vietiin taas Sipoon. Oikein kansanomainen tyyppi. Tuo taaksin seitaa, jos poiketaan siellä kahviin, niin sinne me vietiin solostaa. Ja vaimo Tellervo, joka elää vieläkin Martinkylässä tuolla Sipoossa. Niin... Täällä on kyllä tosiaan aika outo tunne tulee, kun maa rupeaa. Niin painumaan alta, kyllä. Thank you.